Moi! Ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Mun nimi on Johanna. Mä oon 33-vuotias. Mä asun Tukholmassa. Mun avopuolison, meidän vauvan ja meidän kissan kanssa. Mä oon ollut nyt vanhempainvapaalla tässä useamman kuukauden jo. Ja mä itse tykkään tosi paljon katsoa YouTube-videoita ja varsinkin tämmösiä lifestyle-kanavia ja lifestyle-sisältöä. Ja mulla on jotenkin, kun mä oon ollut kotona niin paljon vauvan kanssa, niin jotenkin kaipaan juttuseuraa. Niin mä ajattelen nyt, että mä aloitan uuden YouTube-kanavan. Ja mä tuun julkaisen täällä semmoista sisältöä, joka sopii mun tämänhetkiseen elämäntilanteeseen vauvan kanssa täällä Tukholman perhearjessa. Ja mä tykkään YouTubesta osittain siksi, että täällä siis voi luoda tosi kivoja yhteisöjä. Ja se olisi mun mielestä tosi kiva, jos me saatais tänne kiva yhteisö. Ja jos mä kerron vähän lisää itsestäni, niin mä oon syntynyt ja kasvanut, varttunut Suomessa, Länsi-Suomessa. Ja sit lukion jälkeen mä halusin tehdä jotain muuta, nähdä jotain uusia paikkoja. Ja mä mietin vähän, että mitä mä siinä keksisin. Ja mä lähdin sit Tukholmaan, koska mä hain Tukholman yliopistoon ja pääsin tänne sit opiskelemaan, niin mä muutin sit tänne. Ja mä puhuin jo ruotsia ennen kuin mä muutin tänne, niin oli aika helppo muuttaa. Ja nyt mä oon asunut täällä 15 vuotta. Tulee nyt tänä vuonna täyteen, mikä on ihan uskomattoman pitkä aika. Ja sit mä tapasin mun avopuolison noin 7 vuotta sitten. Taitaa olla. Ja nyt me ollaan asuttu yhdessä jo kauan, joku 6 vuotta varmaan. Ja meille syntyi meidän ensimmäinen lapsi, meidän tyttövauva, viime vuonna. Ja niin tää vuosi on ollut nyt ihan uuden opettelua vauva-arjen keskellä, mutta mä tykkään kyllä tosi paljon, että mä oon viihtynyt kotona hyvin hänen kanssaan. Ja totta kai on haastavaa välillä, mutta mä oon kyllä tykännyt tosi paljon. Ja nyt koko ajanhan tapahtuu niin paljon uusia asioita vauvan kehityksessä. Ja nyt tällä hetkellä on mun mielestä jotenkin tosi hauska vaihe, kun hän yrittää seistä tukea vasten ja hän konttii ja juttelee hirveästi. Ei sano mitään siis selkeitä sanoja, mutta kuitenkin, että juttelee paljon meille ja se on tosi kiva. Ja hän on yleensä hän on iloinen, mikä on tosi hauskaa. Meillä on tosi kivaa yhdessä. Mä oon ollut nyt tän viimeisen viikon pilustunut. Tänään on torstai. Mä viime lauantaina tuli kurkku kipeäksi ja mä tulin sit tosi kipeäksi, että mulla on ollut nyt kunnon flunssa päällä tässä ja on vieläkin. Tänään mä olin menossa treenaamaan mun hyvän ystävän kanssa, mutta vitsi, nyt kun mä oon pilustunut, niin en mä nyt sit voi mennä salille, että se tosi paljon harmittaa, että näin vauva-arjen keskellä ja vauvan kanssa, niin sitä omaa aikaa tietenkään ei ole yhtä paljon kuin mitä oli ennen vauvaa. Niin me oltiin sovittu nyt, että kaverin kanssa menty tänään salille, niin tämmöiset hetket on aina semmosia, mitä mä niinku odotan. Ja että pääsee hetkeksi tekemään jotain muuta ja näkemään ystäviä. Niin mua harmittaa nyt tosi paljon, että nyt jää sitten se välistä tänään. Meillä olisi kans nyt viikonloppuna tulossa playdate yhden mun ystävän lapsen kanssa. Mutta saan nyt nähdä, että onnistuuko se. Mä toivon, että mä olisin terve viikonloppuun mennessä. Mä oon täällä kotona tehnyt vaikka mitä konsteja, koittanut kaikki konstit, että vilustuminen olisi niin lyhyt aikainen kuin mahdollista ja menisi ohi nopeasti. Noin, mä kävin hakees, kun mä sain mun avopuolisolta tämmöisen kirjan, kotiapteekki. Tässä on kaikki just tämmöisiä kotikonsteja.
eri vaivoja vastaan, niin mä oon täältä lukenut, että mitä voisi tehdä, kun on villustunut. Mulle on muuten tosi tärkeää elää niin kuin suht terveellisesti, ja varsinkin nyt kun on saanut lapsen, niin se tuntuu vielä tärkeämmältä, että mä voin hyvin, että mä voisin pitää hänestä hyvää huolta ja että mä pysyn terveenä. Ja muutenkin, että mä oon miettinyt paljon, että mitä me täällä kotona syödään nyt vauvan kanssa, että hän saa hyvää ravintoa. Et mä oon nyt tässä viimeisen vuoden aikana niin tosi paljon just miettinyt mun terveyttä, hyvinvointia ja että mitä mä syön. Mä voisin tehdä siitä vaikka oman videon, koska se on mulle ainakin aika iso aihe. Mut joo, tää on mun viikon projekti. Yritän tulla terveeksi niin nopeasti kuin mahdollista. Ja mitä mä teen vapaa-ajalla muuta kuin nyt tällä hetkellä pidän vauvasta huolta. Ja on paljon vauvan ja avopuolison kanssa ja kissan kanssa kotona. Niin mä jonkin verran treenaan. Se on mennyt mulle vähän niinku viime vuosina, että välillä niinku käyn salilla aika usein, ja välillä se taas jää pois. Mutta nyt mä oon yrittänyt, tai mulle on tärkeää, että mä teen edes jotain, että niinku ei tarvitse välttämättä olla salilla 3, 4, 5 kertaa viikossa, ei todellakaan. Vaan että ehkä kerran viikossa tai 2 kertaa viikossa, tai sitten teen jonkun kotitreenin nopsaa. Ja sitten mä käyn paljon kävelyllä nyt vauvan kanssa, kun hän hyvin nukkuu rattaissa, niin paljon ollaan ulkona. Ja kiitos, jos olet täällä ja katsot tätä videota. Ja kommentoi, että millainen sisältö sua kiinnostaisi, mitä sä haluaisit nähdä, mitä sä haluat tietää minusta. Ja tosiaan mä toivon, että voitaisiin luoda tänne tämmönen kiva yhteisö. Ja mä tuun nyt tekemään tätä mun harrastuksena. Mutta yritän, tai aion siis säännöllisesti kuitenkin tänne julkaista materiaalia. Vähän, että mitä nyt ehtii vauva-arjen keskellä. Mut joo, nähdään taas pian. Moikka!